la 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 la
edessä auto hidastelee, voi vittu, että alkaa vituttaa. Tämä edessä oleva auto niin saatanasti hidastelee, voi vittu, että alkaa vituttaa. Mutta kyllä minä kohta sen auton ohitan, jos se ei perkele rupea kovemmin ajamaan. Nyt se lähti kiihyttämään, nyt se lähti kiihyttämään. Vittu, sille tuli kiire, mitä se näki. Voi vittu, että se ajaa kovasti. Voi vittu, että se lähti kovasti nyt ajamaan. Saatana, en pysy perässä enää. Joo. Mutta tämmöstä. Kottipään tästä matka jatkuu ja huomenna on sitten ohjelmassa. Huomenna en ole tullut töissä, mutta huomupäivässä on vähän muuta. Ja iltapäivästä sitten illasta menen kalaan. Kalaan vähän järvelle ja sunnuntaina matka jatkuu Eumerille, että kyllä ohjelmaa riittää. Jälleen kerran. No nyt on Onekiarille saatu se oma kanava. Kanava, niin voi sinne sitten liikkeen puolelta lyö sitä enemmän sitä videota ja sitten tuotevideota. Se on muuta mitään sinne lyöpikkiä aina, niin ei tarvi itkeä aina, että kun tulee minun kanavalle, mutta minä en suoraan sanottuna minä edes tajua sitä, että miten joku voi ihmetellä sitä, että miten, minkä takia minä laitan ja minkä takia minä mainostan ja blää blää blää. No, se on minun työ edelleen tehdä sitä. Mikä ja minkä takia ylipäätään firmat palaakkoon YouTubettajia tekemään jotain asioita. Niin se on sen takia, kun niillä on näkyvyyttä. Näkyvyyttä! Ihmiset näkee siltä kanavalta. Että jos ajatellaan näin, että kun yritys laittaa, jos se laittaa lehteen mainoksen, se on kerta pierä sulla 2 000. Jos ruvetaan lehdessä mainostamaan ihan räklän paskan kokoinen ilmoitus. Niin minä sanoin sen 3 vuotta sitten jo. Yleen haastattelussa lehtijutussa niin tekivät, niin sanon, että YouTubeettia voi tulevaisuudessa, niin että YouTube ei niin mainosrahaa, sehän on vaan semmonen taskupirtele, mutta tapa, millä YouTubeettia voi elättää itsensä tai tehdä rahaa, on se, että siinä vaiheessa, kun yritykset älyävät sen mainosarvon, niin siinä vaiheessa sen YouTubeettia voi ruveta tienaamaan. Että eihän se mikään niinku yllätys ole. Ja sitten kun se ei miellytä sekkä saatana kaikki, että tapaa millä minä elätän itteni ja perheeni. No, minä teen videoita ja mainosta. Ja mitäs vittua minun pitäisi tehdä? Pitäisikö minun istua siellä kotona saatana ja kaivua persettä? Sohvalla olla päivät pitkät sormi persissä ja juo kaljo, niin sekä se on se oikea tapa. Ja sitten kun minä tekisin niin, niin sitten tuossa sanotte, että mene töihin, mene töitä tee, mene töihin. Niin se on tämä Suomi vittu ihme mua, kun se ei kelepo mikkä perkele. Olit sinä töissä tai vittu kotona kaivat persettä, niin aina on jollain joku vitu hiekanjyvä sillä kannikoiden välissä, saatana. Mutta ei sinä mitään, näin se homma etenee. Ei sille mahda mitään. Matka jatkuu. Porskutus käy. Että se on vähän semmoista se touhu. Ja ei sinne mitään. Minä jatkan matkoa tässä ja matkan tynkkä ja katso tätä mitä videota on sitten suotas. Saisiko huomenna jonkunlaista jaksoa aikaan, kalastusjaksoa ja mitä sitten merikarvilta jaksoja tullut, niin se on sitten asia erikseen, mutta eiköhän sitä jotta sua. Tarkoitus olisi ollut tehdä se ehkä 50, se on 49 jaksohan on seuraava, niin olisi se jakso 50 ollut mulla tarkoitus tehdä, että minä tekisin semmosen niinku
kalastuksesta semmoisen vähän mini, vähän niin kuin mini dokumentti, vähän niin kuin kalamiehen päiväkirja, mihin sitten tulisi materiaalia niin kuin vähän sitä välistä, että olisi, totta kai sinne olisi kalastusta, mutta sinne olisi sitten kaikkea muuta semmoista. Katsotaan nyt, että saako minä sen totta tehtyä niin kuin, ja jonkunlaisen setin. Ja tuota, näin niin ikästi. Mitä minä tässä keksin? Siitähän se hyvin pitkälle on kiinni. Ja. Ei tässä tämän kummasempia. Jatketaan matkaa kotiin ja palataan asiaan. Se on näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Täältä tähän.